hit me. Se meni paremmin, mitä mä odotin, kuin mitä siellä kulissien takana tapahtui, niin just ennen kisaa Riko alkoi ulisee ja yritti hanea ja se ei halunnut tulla koko lavalle ollenkaan. Mä ajattelin, että tää oli nyt tässä. Kyllähän Riko sitten tuli ja hoisi homma, vaikkakin vähän niin kuin sinne päin, mutta ei se nyt niin huonosti mennyt. Mutta sitten itse jäi harmittaa, kun me oltiin harjoiteltu tämän mulle hauskinta hommaa, kitaran soittoa ja Rikokin on sitten dikkailu, niin ei sitä oikein se kiinnostanut. Paitsi sitten kun kisa oli ohi, niin sitten se taas alkoi soittelemaan kitaraa. Mutta se onkin jännää nämä kaikki viikot, kun täällä säätää ja harjoittelee ja puuhaa, niin sitten se on se 2 minuuttia, mitä viikossa näkyy taas TV:ssä ja se 2 minuuttia on se, mikä merkitsee ja mikä lasketaan. Pidetään edelleen sitä hyvää fiilistä yllä ja äsken Riko käski, eikä kun Suski käski, että meidän pitää riehua, niin se käy mulle, koska se riehuminen on paljon hauskempaa kuin mikään muu. Se on hyvä, kun tuntuu siltä, että koko Suomi on tsemppaamassa tuossa, kun taksikuskista kaupan kassaa kyselee ja lähettää terkkuja Rikolle. Ja äsken huusi autostakin ikkunasta tuolla ohiolla ja vai jotain, että mitäs Rikolle ja lähetti terkkuja. Ja se antaa tällaista tsemppifiilistä. Me mennään huomenna eläinfysioterapeutille, koska Rikon takapää on jumissa. Ei tässä mitään kukaan ole mitenkään sairaspetiin joutumassa, mutta mennään kattoo hommat kuosiin.